Nonni, tässä on Bison Racing BMW ja tuolla on Salmon Einon. Tässä on tämmönen väkivahva BMW Bemarin paska. Nyt tullaan Pitstoneilla. Pidän Bison Racing auto. Kommee putki tuon räjä tänne änkän tilalle. Siinä on varasto. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. No, Pitstoneista loppuu lanka, niin nyt siirrytään luotopoikka koneeseen. Kommee putki Bemari. Bison Racing. Ja koopia aloitettiin Bison Racing BMW:hin. Ja koopia tämä on. Niin. Väkivahva moottori. M40 Jumal, rautalohko 40. Huolto menossa. Päivitellään myöhemmin. Nyt lähdetään muariin Bemarin jälkeen. Nyt on 36, ei kun 34 laitettu. Näin on jämi. Näin kuven ja näin tullen. No, nyt on Jakobia. Melkein kasas. Oi jämpylä. No ei, nyt vaan Jakobia kasassa. Katsotaan mitä se sanoo. Jarruletku vielä pitää tänne tuoksi tähän penkin teon lisäksi, niin sittenhän me ollaan jo jääkunnossa. Jeppo.